No niin, naiset ja lapset. Me olemme löytäneet sen. Mä olen odottanut tätä hetkeä 18 vuotta ja 3 päivää. Meillä on tähtisädetikkuja. Ja nämä on tähtisädetikkuja, koska tässä lukee tähtisädetikku. Ei mitään tähtisadetikkuja. Mutta ennen kuin me voidaan polttaa ne, meidän pitää tietysti lukea, täällä lukee luovutusikä 18 vuotta. Vain ulkokäyttöön, käytä tähtisädetikkua avoimessa tilassa palamattoman alustan päällä, sytytä yksi tikku kerrallaan, pidä palava ilotulite kaukana kehosta ja syttyvistä materiaaleista, älä hengitä savua, palannut tähtisädetikku on kuuma, jäähdytä. Tarkista, että tuote on ehjä, ei saa luovuttaa alaikäiselle eikä päihtyneelle. Tai jotain. Väärinkäyttö voi aiheuttaa tapaturman tai palovaaran. Palo tai sirpale vaara. Suoja lämmöltä. Siis täällä on vaarallisuusluokka 1.4. Oh. Palo tai sirpale vaara. Suoja lämmöltä. Kuumilta pinnalta, kipinöiltä, avotulelta ja muilta sytytyslähteiltä. Tupakointi kielletty. Käytä silmien suojenta. Tulipalon sattuessa räjähdysvaara. Evakuoi alue. Tulta ei saa yrittää sammuttaa sen saavutettua räjähteet. Varastoi tuote pois alaikäisen ulottuvilta lukitussa paikassa. Onko hyvä? Nyt me mennään ulos varomaan tähtisädetikkuja. No niin, meillä on täällä nyt nämä meidän tähtisädetikut. Tää on juhlava hetki. Mä en tiedä näkyykö. Mä en tiedä näekö mä ollenkaan, koska meillä on Santtu kuvaaja. Kyllä se näkyy. Mä en oo kuitenkaan niin kuvaamaan kuin meillä on täällä luulla. 18V-sytkäri, minkä mä astin, kun mä täytin 18, koska tää on tupakointiväline. Ja sitten ootteko valmiina? Tätä hetkeä mä oon odottanut 18 vuotta ja 3 päivää. No niin, syttyis jo. Ujuma. Vähän siide. Kattokaa sitä nytte. Se piti pitää kaukana kehosta. Räjähdysvaara. Se kannattaa muistaa. Se on se vaarallisin osuus näissä tähtisädetikuissa, tai saattaa räjähtää. Näissä on ihan hyvästä syystä se ikäraja. Tiedättekö te, kuinka moni sokeutuu, kuolee, kun käyttää näitä? Meillä unohtui suojalla sitten kyllä kokonaan. No, ehkä nyt ei kuole, älkää mutta tehkö tätä kotona. Stuntin on suorittanut ammattitason mies. No, on muuten kyllä oikeasti aika hienon näköinen. Jep. Tuommoinen pikkunen puutikku. Tämä nyt on nyt niin pieni. Tämä olla joku niin kuin spesiaali kulta, kullanvärinen. Mutta mun mielestä tää näyttää ihan normaalilta harmaalta tähtisädetikulta. Siis mähän on siis noita polttanut iät ja ajat, kun itsepäisyyspäivänä on polteltu. Vai mikä se oli se? Ei ollut laillista, mutta mehän ollaan polteltu noita jo aikoja sitten. Nyt me tehdään vaarallinen stuntti. Tätä ei saa suorittaa kotona. Mä olisin mennyt tonne katolle polttamaan näitä, mutta Santtu ei saa kameraa nostettua. Me otetaan 2 yhtä aikaa. Ootteko valmiina? Käsi tärisee, täällä on kylmä. Räjähdysvaara. Älät räjäytä mitään. Ja me sytytetään tää toinen tähtisädetikku täällä toisella tähtisädetikulla. Jonnet ei muista tätä stratsia. Oi juma. Varovasti näiden kanssa. Ihan syystä näissä on ikäraja. Mitä vaarallisia kuin lakupiiput. Tiedätkö, kuinka moni lapsi kautta nuori on syönyt lakupiippua ja alkanut sen takia tupakoimaan ja kuollut. Miljoonat lapset. Onko tää joku jusun? Se tippu pystyy. Ujuma. Nyt se kaatu. Mä en tiedä näkyykö se videolla, mutta se tippu pystyy. Mä en kerinyt kuvaa sitä. Tää on vaarallinen stuntti. Tätä ei saa suorittaa kotona, ellei jo räjähdysekspertti. Nää on vähän tämmösiä räjähdysekspertti. Ujuma. Kauhe. Jep, melkein kuoli. Noni, syttyis jo. No se ei. Noi, siinä palaa. Pystytittekö itse samaa? Uskaltaisitko tehdä näin? Mä en, nää on vaarallisia. Kato, mä oon savukone. Tohta se palaa loppuun. Tää oli aika siisti. Se oli kyllä. Ui juma. Näin. Nyt on poltettu tähtisädetikku. Jos me saadaan 5000 likee, niin me mennään Santun kanssa Burger Kingin drive-thruuhun. Mä en tiedä, miksi te haluaisitte nähdä sen, mutta me kuvataan video, missä me mennään Santun kanssa Burger Kingin drive-thruuhun heti, kun mulla on kortti ensi viikolla.